Tässä on sairaanhoitaja-opiskelija. Hei, Moi. Mantisa. Saako olla mukana? Juu, saa. Meillä oli tämmöinen astman vuoksi tämmöinen ohjauskäynti, missä vähän kerrotaan, mitä se astma meinaa ja sen hoidosta. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin vastataan myös niihin meidän käynnin aikana. Joo. Aluksi mä voisin vähän kertoa tästä astmasta, että mikä se on. Ja astmahan on tämmöinen limakalvojen tulehduksellinen sairaus, jossa allergeenit houkuttelevat tulehdussoluja keuhkoputkiin, josta seuraa limakalvoturvotusta, jolloin myös limaneritys lisääntyy. Eli käytännössä sillä, että kun sun keuhkoputket ahtautuu, niin ne on näin pieni, vaikka normaalisti niiden kuuluu olla sinne isompia. Joo. Niin se lääke auttaa sitten siihen, että ne keuhkoputket laajenee normaalin kokoiseksi ja sitten se hengityskin helpottuu. Ja sitten kun ne pienenee, niin sitten se hengityksen virtausnopeus sekin on tosi pieni. Okay. Niin astmassa keuhkoputket reagoi sitten myös ärsykkeisiin, eli kylmä ilma, savu, allergeenit. Ja nyt kun sä oot kumminkin jo teini-ikäinen, niin ei aiota kysyä, että tupakoitko, mutta että jos on semmoisia kiinnostuksia, vaikka sähkötupakkaa kohtaan niin kuin nuorilla nyt on, niin se pahentaa sitten sitä astman oireilua, että se sun kannattaa oikeasti ottaa sitten huomioon ja vanhemmat kanssa, että keskustelette kotona tästä aiheesta, koska se on aika tärkeää, että kumminkin kun astmaan liittyy niin paljon kaikenlaisia erilaisia oireita ja ne on tosi potilaskohtaisia ja henkilökohtaisia, niin sitten semmoinen oireilu, mikä on yleistä, niin se on se, että kurkku voi tuntua käheältä ja sitten voi tosiaan hengästyä helposti ja voi tulla sellaista painon tunnetta rinnan päällä. Että mulla on ollut sellaista vähän. No niin, ja sitten siihen liittyy sitten, että uloshengitys vinkuu ja sitten mä en tiedä, onko sulle tullut lisää limaa esimerkiksi. No ehkä on sitäkin ollut jo. No niin, hyvä. Joo, että kuulostaa silleen tutulta. Joo. No niin. Joo. Ja sitten esim. Allergiakautena, niin kuin nytkin on, kun kevät on ja sitten erilaiset kukat kukkii ja kasvit kukkii, niin sitten siinä voi tulla sitä lisärasitusta. Niin ainakin on huomattu, tai Sarakin on kertonut, että allergiakautena varsinkin juostessa on tuntunut siltä, että joutuu oikein haukkomaan välistä happea, että se ei oikein vielä pahentanut välillä niitä. Joo, mä joudun ihan silleen pysähtymään, kun mä juoksen, ja sitten silleen sitä happea, että se ei kulje. Kyllä, onko sulla ollut jotain muunlaisia oireita näiden lisäksi? No mun mielestä on ollut vähän sellaista yskää ja sitten ehkä kun mä nukun, niin äiti on sanonut, että mun hengitys vähän on ollut vähän sellaista vinkuu. vinkumista ja semmoista, että välillä aika pahakin kuulostaa. No joo, nehän nyt kuuluu tähän taudinkuvaan, että tutulta kuulostaa. Onko sulla jotain harrastuksia? Harrastan yleisurheilua. Okei, no niin. Siellä pääsee juoksemaan. No joo, ja siellä mä oon huomannutkin, että joku on pielessä. Joo. Joo, no sen lääkkeet, mitä tulet saamaan, niiden avulla sitä hengenahdistusta pystytään hillitsemään ja hoitamaan, et pysty jatkamaan kyllä harrastuksia. No sitä mä oon miettinytkin, että pitääkö mun nyt lopettaa, kun mulla on ollut sitä hengenahdistusta siellä. No ei tarvii että lääkkeiden avulla pystyy kyllä jatkamaan sitä harrastusta Joo, ja hyvä. hillitsemään sitä. Onko teillä jotain muita kysymyksiä, mitä tulee mieleen lääkkeiden otosta tai? No niistä ei ihan hirveästi niistä lääkkeiden otosta ole edes tietoa vielä kummallakaan meistä. En tiedä niistä oikeasti. Joo, että niistä voisi tietysti vaikka pitääkö mun joka päivä ottaa? No joo, lääkettä otetaan päivittäin, mutta se helpottaa sun oloa ja sen avulla voit elää normaalia elämää. Joo. Muistutatko sä mua sit ottaa? Joo, muistutan. Ja muistutus esimerkiksi kännykkää. Sehän on aina hyvä. Joo. Miten usein niitä lääkkeitä otetaan? No hoitavaa lääkettä saatat joka päivä aamuin ja illoin ja 2 hengenvetoa
viikkoa aamulla ja 2 illalla. Joo. Sitten on tämä toinen, se on semmoinen tarvittaessa otettava lääke. Eli jos tulee vaikka kova hengenahdistus tai sitten urheillessa tai Joo. muuta, niin sit sä otat sitä Joo. tarvittavaa lääkettä. Voiko sitä ottaa jo niin ennen, vaikka just on yleisurheilutreenit, niin vaikka ennenkin sitä, jos tietää, että todennäköisesti Joo. se henkeä alkaa ahdistamaan varmaan juostessa. Kyllä, voi ottaa joo, että se ei haittaa, Joo. vaikka ottaisi vähän etukäteen. Joo. No seuraavaksi voitaisiin vähän käydä läpi näitä lääkkeitä, niiden ottamista. Joo. Niin tässä mulla on tää hoitava lääke, jota sä Joo. otat aamuin ja illoin. Ja se on punainen. Joo, kyllä, Joo. punainen, siitä sä tunnistat sen. Ja tää on tämmönen nimeltään kuin Bufomix. Joo. Ja täällä sivussa nyt näkyykin nämä ohjeet tälleen pienellä, mutta mä nyt käyn nää vielä Joo. läpi. Mä en osaa, Läpi, mä en ole että- ikinä joutunut tollaista käyttää. No niin, aikaisemmin. Eli aloitetaan vaikka ihan siitä, että kun sä otat tämän lääkkeen paketista, sä ravistat sitä 3-5 kertaa ihan näin Joo. ylös alasin. Sitten tässä on tää suukappaleen suojus, otetaan se pois. Joo. Ja tämä on nyt se kohta, minkä sä laitat suuhun. Joo. Sitten sä painat näin, Joo. niin se lääke tulee tänne Joo. alas. Sitten sä imaset tästä oikein, tyhjenteesi keuhkot, Joo. imaset kovasti ja pidätät hengitystä noin 5 sekuntia. Okei. Ja sitten hitaasti nenän kautta puhallat ulos. Joo. Ja Eli sit painan ja sit syvään. Joo, kyllä. Ymmärsitkö? nyt? Ymmärsin, joo, eli painallus ja Joo. sitten syvä hengitys ja pidätys. Kyllä, ja sitten Joo. toistat sen 2 kertaa. 2 kertaa, Joo, okei. sen saman. Saanko mä jotkut kirjalliset ohjeet Saat, vielä joo, mukaan, niin mä loput, muistan joo, nää kyllä. kotonakin. Totta kai. Joo. Ja äiti voi sitten vähän auttaa siinä, jos nyt jää Joo. jotain Joo. epäselväksi. Joo. Ja sitten on tää avaava lääke, eli tarvittaessa otettava. Onko tää nyt se, mitä mä otan ennen harkkoja Joo. ja siellä harkoissa? Tää on tää sininen ja tää on tää Buvento nimeltään. Eli jos vaikka tulee yskittää tai hengästyttää tai jos tiedät, että olet mennessä harkkoihin, niin voit Joo. ottaa tätä. Ja tässä on ihan sama tekniikka. Alkuun ravistelet Joo. ja sitten tää suojus pois ja tämä tulee suuhun. Painat Joo. ja sitten tää lääke tipahtaa alas, laitat suuhun ja taas tyhjennät keuhkot ja imaset Joo. ja pidätät hengitystä sen 5 sekuntia. Ja Otetaanko tätä vaan niinku yhden kerran ennen niitä harkkoja? Et yksi painallus. 2 kertaa, niin se Joo. on ihan riittävän varmasti. Että Joo. voit ottaa kasi yhden, jos tuntuu, että ei auta, niin sitten voi Joo. ottaa aina uudestaan, että siinä ei ole mitään semmoista. Oliko siinä, että niinku keuhkot tyhjennetään niinku ikään kuin ennen, Joo, kun se laitetaan suuhun se suu? joo kyllä, Joo, joo, kyllä just Joo. niin. Joo. Eli tarkoittaako se sitä, että mä hengitän Sä hengität vaan ulos. Joo. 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 Ja sen takia sillä lailla, että sitten kun sitä lääkettä hengitetään sisään, niin se menee mahdollisimman Kyllä, syvälle. joo. Joo. Mut ne on eri väriset, niin ehkä mä Joo. opin Ja siitä sä tunnistamaan voit ne. vielä katsoa Joo. ja käydään vielä läpi, jos jää jotain kysyttävää. Niin Siellä on joo, ohjekin. Joo. Mm. Muistat Niitä sitten voi- vaikka harkoissa, että miten sitä pitää ottaa, että jos tuntuu, että ei muista, niin sitten onneksi pystyy vähän tuosta sitten muuttamaan. Kyllä. Ja sitten kun on pidemmän aikaa ollut, niin se Joo. meneekin aika rutiiniin. Eri, niin, ne on eri Mitäs nimiset. noita haittavaikutuksia noista voi tulla? Vai tuleeko noista ylipäätään mitään? Että vähän tietää mitä odottaa. No, yleisimpiä haittavaikutuksia on pahoinvointi, äänen käheys, nielun ärtyisyys ja sitten voi tulla sammasta tuonne nielusuualueelle ja hampaiden reikiintyminen. Ja se on varmaan enemmän nyt tästä kortisonipohjaisesta lääkkeestä. Joo. Eli tässä on siis kortisonia tässä joka päivä otettavassa. Ja sitten tämä avaava lääke taas saattaa aiheuttaa sydämen tykytystä, apinaa ja mahdollisesti rytmihäiriöitä. Että haittavaikutuksia ei esiinny kuitenkaan kaikille ja niitä ilmaantuessa, jos näitä sattuisi tulemaan, niin ottaa yhteyttä lääkäriin. Joo. Mm. No jos jotain tulee, niin mä sanon sulle sitten. Mm. Saat soittaa lääkärille. Joo. Mites sitten aamulla, onko sillä niinku, kun otetaan tää punainen niinku aamulla, niin oliko sillä nyt sitten väliä, että otetaanko se vaikka ennen aamupalan jälkeen ennen hampaiden pesua? Onko siinä jotain, että No milloin joo, sun pitäisi sitä ottaa sitten? siellä aamupalalla ei ole niinkään väliä, mutta kannattaa pestä hampaat ennen kuin otat sitä astmalääkettä. Että se lääkeaine tarttuu sinne hampaisiin herkemmin, jos siellä on plakkia Joo. siellä hampaan pinnalla.
Ja hampaita ei kannata myöskään pestä heti sen lääkkeen ottamisen jälkeen, koska se voisi vaurioittaa kiillettä. Okei. Eli eikä hampaiden pesu. Joo, kyllä. Ja sitten astmalääkkeen jälkeen, kun sä oot ottanut sen lääkkeen, niin sä kurlaat ja purskuttelet suuta vedellä. Joo. Tai sitä ei kumminkaan niellä, kun sit siinä voi olla sitä jäämiä siitä lääkeaineesta, niin ihan vaan purskuttelet. Joo, sulkasee pois. Kyllä. Mites sitten jos tuntuu, että noi ei nyt auta sit niinkö tarpeeksi nuo lääkkeet? No jos tuntuu siltä, että jossain vaiheessa lääkitys ei ole enää riittävä tai ei ole tehoa, niin on varattava aikaa lääkärille. Et sitten tietysti jos nyt joku akuutti tilanne tulee, niin hakee päivystykseen. Sitten meillä on myös hoitavasti arviointi varattuna 4-8 viikon päässä, että katsotaan vähän sitä aikaa vielä, että jos se käydään läpi sitten, miten se lääke on auttanut ja tai onko se auttanut ja tehdään tämmöinen spirometria sulle. Joo. Ja katsotaan vähän sitä astman tilannetta, että onko helpottanut näillä lääkkeillä. Joo. Mutta tosiaan kannustetaan sua itse tutustumaan näihin lääkkeisiin, että myös muistat itse, ettei äiti vaan muista sitä ottotapaa. Niin Pidäks mä tän aina tän sinisen sit mukana? Joo, Koulussakin kyllä, ja harkoissa ja joka paikassa, niin otaks mä tän aina reppuun sit mukaan? Joo. Ja tän mä voin pitää kotona. No joo, eli nyt tiedä, että oot jäämässä johonkin vaikka yöksi tai aamulla unohtuu ottaa, niin sitten kumminkin hyvä muistaa ottaa se päivittäin. Vaikka nyt tuntuisi, että ei mitään oireita olekaan, niin silti päivittäin se lääke otetaan. Onko teillä vielä jotain kysyttävää tai? Ei varmaan. Varataanko me se aika? Se uusi aika, mistä sä äsken puhuit? Joo. Sä voisit vaikka katsoa sieltä niitä aikoja, miten siellä olisi. Niin mä katson nämä paperit sillä välillä ja annan teille vähän tästä käynnistä tietoa, paperit mukaan ja sitten vähän esitteitä astmasta ja noista lääkkeistä. Eli 4-8 viikon päähän. No miltä teidän kesä näyttää? No siellä olisi esimerkiksi kesäkuun lopussa tai heinäkuun alussa on ihan tyhjää. Vaikka heinäkuun alkuukin sitten. Joo, no mites ois? 17 päivä. Sopii. Ja sitähän voi sitten muuttaa sitä aikaa, että jos sitten tuntuu siltä, että ei kerkeäkään tai tulee jotain, niin noissa papereissa, eikö niin, on sitten puhelinnumero, mihin saa yhteyttä ja siellä on niitä muitakin ohjeistuksia. Joo. Ja sitten nyt tämän ensimmäisen seurantakäynnin jälkeen niin yksilöllisesti 3-12 kuukauden päähän sovitaan sitten taas uutta aikaa. Ja jos nyt ilmenee jotain pahenevia oireita sen sijaan, että helpottaisi, niin lastenkodille voi myös aina soittaa. Ja se tuli muuten mieleen vielä, että tosi monesti nuorilla just, että jos tuntuu, että se lääke ei toimi, niin kannattaa tarkistaa se lääkkeenottotekniikka. Eli hyvin niin kuin, menee niiden ohjeiden mukaisesti niin kauan, kunnes se alkaa luonnistumaan oikeasti, tuntuu sille itsevarmalta. Niistä varmaan niistä ottotekniikoista myös sitten. Joo, kyllä. Täällä on kaikki ylhäällä. Ja tästähän nyt näkeekin vähän, että jos sitä jauhetta tänne tipaan, niin sitten onko painunut vaikka tarpeeksi lujaa tai muuta, niin näitä voi alkuun sitten seurailla. Selvä. No niin, jos teillä ei ollut muuta, niin saatte noin vielä matkaa ja aina voi soittaa, jos jotakin tulee. Selvä. Kiitos. Kiitos. Moi.